se hätäraketti menee? Niin, mitä ne hätäraketit tarkoittaa? Jos on kova hätä, niin vaan ampuu se hätäraketti, niin sit pelastuslaitos osaa tulla apuun. Niitä ei saa suuteen vuoteen ampua. Kohta voi pillit vinkuu. Hätäraketti. Hieno hätäraketti. Kuka kohan niitä ampuu? Onko ainakin kolmas hätäraketti? Tietääkö ihmeet, että mikä hätä niin ihmisiin siitä on? En tiedä, ne perleilee nyt siellä näköjään. Siellä meni ainakin jo neljäs hätäraketti. Jollain on näköjään salkullinen hätäraketti, niin se ammuskelee niitä ihan hulluna tuon. Eikä ne kovin kaukaa, ne laskeutuu tuohon aika lähelle. Aattele, olisiko siitä ihan hurjaa, jos tuolla ja täällä koko maailma olisi täällä raketteja? Olis, mutta siellä jollain palaa rahaa ilmaa kovaa tahtia. Kato, upeeta. Nyt kello on minuutin yli 12. Niin. Hyvää uutta vuotta, Ilmatar. Nyt on vuosi 2022. Ja me ajateltiin äitin kanssa ottaa se nipikit ja vielä uudestaan, vaikka se on ihan rikki ja sivut roikottaa, mutta vaan aloitetaan alusta ja sit myyvää ja sitä otetaan lukeita rousunkirjaa. Hyvä suunnitelma. Ja taas. Nyt lähdet taas hätäraketti. Onko se on viides ainakin? Tuo tippuu. Onkohan siellä jo piipa-autot jo mennyt kattoon, kuka ne tampuu? Mitä sitten käy ihmiseen, jos ne heittää niitä turhaa? Ne voi napata kiinni ja antaa sakut. Poliisi voi tulla ja napata, että eipä saa ammuta turhaan hätäraketteja. Hätäraketti? Kuudes hätäraketti tulee jo sieltä alas. Piipa-autot jo varmaan miettii, että onkohan tää joku hirmuhätä. Kukakohan hullu, niin tampuit hätäraketteja? Kaikki varmaan miettii, että onkohan tää joku superhätä. Jollain on tosi kova hätä siellä päällä, kun se ampuu. Kuka ei voi auttaa, vaikka se mättää hätäraketteja kovaa tahtia siellä. Miten joku pysyy nyt noita hätäraketteja ampuu, kun eikö ne luule, että poliisit tulee sanoa niille, että elkää paukuttelua niitä. Jos ne ei mieti sellaista asiaa. Jos tonttu jo tuoli, onkohan tontuilla näin pieniä raketteja, kato.